Tiukan paikan tullen ihminen selviytyy mitä uskomattomimmista asioista. Tästä hyvänä esimerkkinä on yhdysvaltalainen vuorikiipeilijä Aaron Ralston. Vuonna 2003 Aaron oli vuorikiipeilemässä Utahissa lähellä Canyonlandsin kansallispuistoa, kun hänelle tapahtui karmea onnettomuus. Aaron oli nimittäin kulkemassa kapeassa kanjonissa ja astui tämmöisen siirtolohkareen päälle, joka sitten luiskahti alta. Tämän seurauksena hänen oikea kätensä jäi jumiin sen siirtolohkareen ja kallion väliin. Hän yritti päästä kaikin keinoin irti, kunnes 5 päivän päästä hän joutui leikkaamaan kätensä irti. Tämän jälkeen Aaronin oli pakko kävellä vielä useampi kilometri, että hän pääsi ihmisten luo ja sai apua. Lopulta tämä herra selvisi, mutta oli kyllä aika uskomaton tarina.